se täynnä. On. Tulisi vähän sun kanssa juttuja. Niin. Niin. Et sä tykkää tuolla näillä? Ei. Niin. Mikä vika? Mikä vika? Niin. Eikö tuo saa? Ei. Kiva, kun puhut niin. Mä en kyllä yhtään ymmärrä, mistä sä puhut. Jos mä menen tähän istumaan, kiinnitikö sä mun hartioilla? Noin vaan. Niin. Halutaanko sitä vaikka maahan? Niin. Mikä hätänä? Kerro. Kerro huolesi. Niin. Jotain sä valitat, mutta mä en tiedä mitä. Hienot jalat sulla on kuitenkin. Oi voi. UV-linssi, että vaikka se löisi sen rikki, niin ei se tee kameralle mitään. No se suojalinssi. Niin. Meepä ihan lähelle tarkkailemaan ton päätä. Se, juu, se on hirveän jännä, kun meet lähelle. Ei se ei ole tottunut. Ei se ole minunkaan tottunut, mutta siinä no, se vaan on kiltis. Ei sen, vaikka nokki, se ei ihan toi nyt mitään tulla. Se on Riley Chicken. Niin. Joo, mä tuun tähän. Tuun lähelle tätä. Mä filmaan teitä. Tuut ihan siihen lähelle, ei se nokki. Se vaan kattelee sua. Ei kun lähellä, et sä oot kuvassa. Et 10 senttiä. Sit sun pitää filmata mua. Kun mä oon lähellä. Kun mä oon ollut lähellä, niinkö? Tossa. Mä otan filmaa. Jota video käynti. Onko se käynnissä? Kiusataanko sua? Kiusataanko sua?
kauhea hätä. Niin.